Kiitos kaikille, jotka pääsivät minun synttäreilleni, koska tää on varmaan jo eka syntymäpäiväni, mitä olen viettänyt kotona. No ei se mitään, oothan meidän paras kaveri. Ei me voida koskaan unohtaa synttäreitä. Me tullaan vaikka olisikin joka päivän. Ai ihan oikeestiko? Todellakin. Oot todella hyvä ystävä. Me tullaan vaikka kuinka monta kertaa sun synttäreilles. No niin. Mut mä en ehkä. Hei haloo, joka ikinen päivä. Niin, joka ikinen päivä. No voi jukkarat, voi vaikka pitää huomenakin uudet bileet. Eiks niin? No, joo, mut ethän tuhlaa rahojasi näihin ruokiin. Kuitenkin me tuottiin sinulle todella hyvät synttärilahjat, eiks niin, kaverit? Taasko laitoin mä siitä tassurasvaa? Joo, kai laita taas sitä tassurasvaa. Ja nyt oot taas tollanen liukkastelija. No jaa. Okei, no koska me syödään, no niin herkullisia. Esimerkiksi noin vaahtokävyt, no niin maukkaita. Sisällä täytettyä suklaata. Voi että, älä nytten. Siellä on oikeesti ketsuppia. Ketsuppia! Mä menen siis vessaan. Se oli vitsi oikeastaan. Just joo, mä oksensin ihan turhaa. Arvaa, oliko se ällöttävää? Hyi, pitääkö nyt sanoa se? Niinpä. Hei haloo, ruokaa on pöydässä ja kukaan ei halua, että pilaat meidän ruokahaluamme. No, niin. No niin, syödään jo. Eiks niin, kaveri? Ok. Oli todella hyvää. Ai kiitos. Kuinka paljon nämä yhteensä maksaa nämä ruuat? Jotain 10 eläintaalaa. Ei voi olla noin halpaa. Tai no, aina sama. Muutenkin kiitos ihanista lahjoista. Ase, lelu, rasia, laukku ja gangstakoru. Ja tietenkin tällainen niinku pyörä tai tällainen juttu. Ei se mitään. Olethan hyvä ystävämme. Hyvä ystävä. Joo, niin olenkin. No, mä taidan mennä tästä koneelle. Tai voitte te ihan mitä vaan haluatte. Mä menen nyt tonne Facebookiin. Tai eläinfaceen. Vähän ilkeetä, että kaverit, se mitäs on meidän kanssa. Niin pitäisikin, mutta se on vähän outo nyt. Mä lähden ainakin kotiin. Miksi? Koska äiti soitti juuri äsken. Moikka! Au! Sori. Ei ole sama. Moikka! Mäkin taida lähteä. Moikka! Ehkä sama juttu. Moi moi! Okei. Joo, olihan tämä oikein. Hyvät bileet! Antakaa tilaa! Kiitti vaan mikä sotku. Ja mun kun joutuu siivut nää yksin. No sitä paitsi ne saa huomenna siivut, koska kun sinne mun synttäreillä. Lähetän niille viestin. Apua! Mun kamera ei pysty laittaa pauselle. Toimi nyt. Ai niin, sama pitää jatkaa. No niin. Päivä kului. Taasko sä kutsuit meidät tänne synttäreille? Ihan hirveä mesta. Oho, sori. Ei tässä mitään, ei miten sä katot? Ei tässä mitään. Mitä sä katot?
Mitäs katot? Jotain rumaako? Häh? En mä nyt tollaista rumaa kato. Hyi, olkoon. Tai olkoot. Mä vahdin sua vaikka yhdellä silmällä. Mitäs täällä on meneillä? Taasko tämä sekamelska? Eikö sä siivonnut? No Mia. Se on siitä eilisestä. Kaikkeni kahvinut siitä. Mun pakko mennä vessaan. Mikäs sekamelska? Missä Rarity? Aha, ei nyt täällä niin sotkuista voi olla. Hirveä sotku, miksi et oo siivonnut? En mä oo tainnut jaksaa, ne on ollut koko päivän varmaan koneella. Eläinfeississä. Jaha, eläinfeissi on kaikista surkein paikka. Et edes tiedä mikä eläinfeissi on. Etkä sä tiedä mitä siellä tehdään. Et osaa edes laittaa itsestäsi kuvaa sinne. No opettelen pistämään. Mä lähden Vex. Kiitos kassista. Ja kaikista näin sun lelusta. Mä otan ne kotiin. Kaikki on mun. Miksi kaikki vihaa mua? Mulla on niin ruma äänikin. Hei, ei kaikki sua vihaa. Kuules nyt rauhoituu. Mene pois! No, ehkä sulla on vähän ruma ääni. Miksi? Kertokaa miksi. No, siksi, koska oot niin ilkeä ja laiska. Painu! Vain kuule vaan itse, oot joku pikku homo sapiens. Häivy itse. Ja kuule, mä otan tän lelun, koska tää on kallis, arvokas lelu ja saan tän omaksi. Oikeasti, kukaan ei voi olla sun ystäväs, kun oot tollanen. Ja kato sun kotios. Se on ihan kuin kaatopaikka. Opi siivoamaan. Ehkä. 2 päivää myöhemmin. Mikä tuo on? Onks hän tehnyt sen kodista tollaisen? Tämä on todella paha juttu. Ei oo totta. Mua pelottaa. Se on varmaan hylätty talo. Ja mitä se voi olla tehnyt itselleen? En ole varma, mutta mä haluan mennä pois täältä. Hän voi tehdä. Hänellä voi olla sielläkin se ase. Miksi mä en ottanut sitä asetta pois? Sä annoit sen aseen sille. Niin, ja sen korun. Nyt siitä on varmaan tullut pahis. Ja vähän pilkattiin sitä, kun sillä on ruma ääni. Niin. Mutta me voidaan vielä muuttaa se. Miten? En mä tiedä. Jollakin tavalla mä sanoin. Sinkin pöhkö. Tää on oikeasti hirveän vakava asia. Ja mitä me tehdään? En mä tiedä. Meidän koputtaa. En uskalla, mä menen pois. No ei se noin ruma huuta voi olla. Varmaan pilailee. Hei! No! Hei no! Mitä sä mulle kovistelet? Fucking you. En pääs sisälle. Ihme. Menen pyytää apua.